Ranualla romu selässä olla. Tuli jo vähän pimiä. Jätettiin auto, tai viettiin tuonne Pentinniemen tien varteen toinen auto, Litokairaan. Ja ajettiin tänne tuota Ranua lentokentän taakse, romuuseleekki. Tavaraa kuskataan nyt tuohon joen varteen ja lähdetään melomaan. Muutama kilometri pimiä ja me luottuun. Päästään oikein tuonne Kairaan ja mielellään vähän kankaan laittaa tuonne jokin varteen. Ja siellä tuossa me. Niinkö se sittenkin tuosta jo? Varmaan se menneet. Oltas aamulla sitten pelipaikalla. Vähän yli 2 tunnin päästä alkaa lukea. Oliko sen aivan vähän hiisä, kun jäit yksin tänne vähäksi aikaa? Eikö tää ohtavaa? Muutama reissu pitää viiä tavaroita tuonne. Hyvää haalaillaan kamppeita. No niin. Mä oon rumpeet kannettu tuosta romuuselähtien varresta nyt tähän Kivijokivarteen. Tämä ei ole vielä Kivijoki. Ei olekaan itse asiassa. Joo, tästä mennään. Oliko tämä joku Nuupas? 1,5 kilometriä. Nuupasjoki, vaan mikä se tämä on? Joo. Olisiko ollut 1,5 kilometriä, muistelen. Mistä sitten muuttuu Kivijoksi tämä. Vähähän tuossa lämmin tuli. Vaikka alamäki voittonen pätkä tuosta autolta tähän. 3 eräistä tuotiin vehkeet. 2 keikkaa heitettiin kamppeita ja sitten kanootti. Ja kanootti saa lopuksi. Niin. Mutta tästä meillä seikkailu sitten vasta. Niin, meillä auto odottaa tuolla Pentinniemen tien varressa. Litokaaran toisella puolella ja me lähdetään tältä Litokaaran koilliskulmasta. Niin, laskettelee sinne. Ranua lentokentän takka. Niin. Aava meillä on mukana, se haukkuu meille linnut ja tien näkyy, ei välttämättä näy, mutta siinä menee tämmönen pikkunen ojanpahana, ja sitä pitäisi lähteä nyt menemään. Otetaanko liivit päälle ja lähdetään meloon? Lähdetään. Muutama kilometri melota ja lyödään leiripystöön. Niin se olisi. Aamulla sitten metästellään. Muutama kilometri olisi tarkoitus mennä. On tässä oma tunnelmansa aivan säkkipimiesä melu. Tultiin justiin Kivijoen puolelle. Aivan mahtava tähti taiva. Sitä nyt ei tietenkään kameralle saa mitenkään tallennettua, mutta oli tuossa vähän jyryämistä. Tosi matalia koskia, että piti taluttaa paikotelle. Eikä tässä ole syvästi nyttenkään. Kyllä meillä ottaa aina heti pohoja, mutta aivan käsittämätön tämä hiljaisuus ja luonnon rauha. Aivan niinku uskomaton se täydellinen hiljaisuus, kun ei mistään kuulu mitään. Välillä joku tuommoinen pikkunen puro lorisse, mutta muuten niinku täydellinen hiljaisuus. Eikö ole aika maagista? Kuukin pimienä, niin sekä ei palaa sen näitä. Pakko mennä vähän lampuhalla. On tää hieno. Pikku esteitä tässä on. Joen poikki tämmönen kaatunut kuusi. Muutama tämmönen kohta ollut, että joutuu nostaa yli. Leiri laitettiin pystyyn tähän Kivijoen varteen, 10 metriä tuohon. Tullaan yötä tämmöisellä louteilla.
luvannut jotakin. Eli 3 ja 4 astetta yölle, mutta kyllä täällä nyt pitäisi tarjota. Pitäisi hyvää ne kitareita. Mä oon kyllä viimeisen päälle eräilään. Makkarat paistettiin tuossa iltapalaksi. Kello on jo pitkästi yön puolella, mutta ei tää oo. Niin, vähäksi aikaa kyllä lähettää ja aamuvalakene, niin pääsee tämän naavan irti. Laitetaan syömään aamupalaa. Niin, laitetaan panta päälle ja laitetaan koiran ruveta touhua. Ja lähdetään sitten kahtelemaan tuohon litokaran laitamille noita saaria kiertelemään. Niin, noita suosaarekkeita. Tai suolla olevia metsäsaareja. Kangassaari. Niin. Tää kyllä mahtava tuo pimiä. Aivan hiljainen joki. Ei mitään ääniä välillä, kun lopetti melomiseen antavan lipun. Niin, niin. Välillä aivan. Piti sammuttaa valokin, niin ihan kirkas tähti taivassa on. Ja pikkusen koitti revontuliakin loimottaa ihan hentoja. Mutta tämä oli ihan sitten välillä yllätyskiviä siinä ja kaikenlaisia. Oli ja onneksi tuli nuo kahaluhousut. Oli se muutama kohta, missä piti tuota nousta koskeen ja työntää kanottiin, että pääsi eteenpäin. Mutta ei niinkö pahaa ollut ollenkaan, vaikka ei. Aika vähänä tuo vesi on mun mielestä. Niin. Paikotellen aika matala. Yksi haukikin siinä melkein tuulastettiin. Pikkuinen tumppi hauki yhtäkkiä huomattiin valossa. Tämä on tää mahtavaa. Mahtavaa elämää täällä. Mehän aletaan nukkumaan ja aamulla jatketaan. Miten? Aavalla se olisi jo kiire. Aavalla se olisi jo kiire päästä vähän pyyntihommiin vaan. Laitetaan pikkusen aamupallaa ensin. Siellä sitä yön nukua törsytettiin. Aivan hyvästi nukuttiin. Pitkähän me nukuttiin vai me tultu tänne suorittamaan. Ruvetaan laittaa aamupalat. Ketellään kahvit. Kahtellaan kamppet niska ja puretaan leiriä. Tai katsotaan puretaanko, kummin me tehdään. Puretaanko ennen lähtöä vai puretaanko sitten? Varmaan kannattaa nuo patjat ja jättää tämän pystyyn. Niin. Saa kamppeet vaikka tuohon. Niin. Ruvetaanpa tokaa sen tuota aamupallani. Selvitään sitä jahtikin. Taas käydä niin, että juniori kuumu liikaa ja hajulle haukku tuolla
olisi se ollut mahdollinen uusinta paikka, kun tuolta kerran linnun otti. Haukolle ensin ja nähtiinkö se tästä lensi yli, mutta tämä tuli tyhjä paikka, mitä se tuolla haukkui. Jos se oli vähän aikaa puusa siinä. Se saattoi olla. Kävikö se sitten, kun se lopetti haukun jotakin lenkkiä sinne heittää? Se kävi sillä reunassa lenkin, missä se nuohosi aikaisemmin. Sitten se tuli takaisin siihen, mutta sitten se haukkui ihan niin kuin epävarmasti. No joo. Sitten minä ajoin sen liikkeelle, että ei tässä ole nyt mitään. Ei haukku. Pitää tietysti ottaa se tähän ja pitää pieni tauko, että se ei kuumene liikaa. Voi ruveta haukkuu tyhjillekin. Jahtipäivä on tullut siihen pisteeseen, että ollaan tulilla. Muutama haukku saatu ja muutama lintuhavainto, mutta ei ole pysynyt linnut haukussa. Ja ei ole ihan päästy niinkö. Niin sillä, että on ampumatilaa. Niin. Tuossa oli vähän aikaa sitten yksi hyväoloinen löytöhaukku ja sitten oli selvästi seuraamishaukku tai seuraaminen tuonne viereiselle kankaalle ja siellä oli tosi kiintialoinen haukku jonkun aikaa, vaan sitten se yhtäkkiä katkesi. Niin, palasi niin kuin jälkiä takaisin niin. Suurin piirtein lähtöpaikka. Niin, että en tiedä mitä siinä tapahtui. Karkasko se lintu siltä löydöstä vai oliko nuoren koran vinket ja lintu istui niin korkeassa puussa, että se ei sitä nähnyt, niin luovutti sitten. En tiedä, mutta ja tässä oli hetki sitten kanssa haukku, mihin hiivittiin, mutta se osoittautui tyhjäksi, en tiedä kävikö sitten niin kuumana sitä edellistä tilanteesta. Nyt annetaan vähän kohdalle levua ja keitellään kahvit ja paistellaan jotakin pekonia tuossa. Niin, meillä on pekonit mukana. On täällä mukava kluukki. Oh. Hirvi kärpäsi jo jonkun verran, mutta ei nyt aivan mahdottomasti. No ei, silloin tällöin kävelee. On täällä mukavaa. Mä oon vakimalta tuonne hetkeksi. Tehdään kahdella tuleilla. No, nuotiolla paistellaan nuo pekonit ja pikkukehtimillä keitetään veet, niin saadaan pikaa kahaa. Noniin. Mä avasin just hölökkäs tuossa 7 tunnin aikana 41 ja jotakin risaa, 41,5 taas olla. Meille tuli, mitä mä sanoin, 7 ja... No, vaikka sulla on aika lailla 8. Niin. Muutama hyvä tilanne, yksi oikeastaan paras tilanne, niin kämmättiin itse. Käveltiin liian lujia, niin ei ollut naavalla aikaa mennä ettei, siinä oli lähti koppelo maasta ja naava oli sivussa silloin ja se oli menossa sinne päin. No sitten se pääsi siihen paikalle ja rupesi haukkuun, niin minä pöliä oletin, että se haukkuu sitä jänäkiä siinä. Ja menin vähän huolimattomasti siihen. Toki naava haukkui sillä vähän summittaisesti siinä, mutta Teemu sanoikin, että voisin olla toinenkin. No sitten menin siihen paikalle, niin siitähän lähti latvasta toinen sitten. Ei me löydetty sitten tanaa, vaan ei löytänyt niitä sitten sitä uudestaan. Tässä oli sitten vielä useampi haukku, mutta olisiko lieppyitä tai en tiedä. Se ei niin vähän aikana kesti aina siirtyä. Mutta mukava näitä maisemia on tallata, vaikka nyt ei saalista saatu. Ja se täällä pääasia se saalis edes oo, mutta tietysti se aina mieltä lämmittäisi. Nyt pitäisi purkkaa leiriä ja lähteä meloomaan. Niin, kello alkaa olleen kohta 4:30. Niin se on semmonen 3 tuntia aikaa, valonsa aikaa. Niin pitäisi meidän sen aikana keritä hyvästi. Niin. Ei meillä tässä ollut
No oli se joku vajaakin. 7. Niin. Jotakin ulkomuistista. Tai eikö me aleta touhua? Voitapa purkaa leiriä, tehdään sitten USA-leiriä ruokaa. Lähettiin meloskelleen seuraavaa leiriä kohti. Tässä meillä on nyt haulikko valmiina. Jos sattuu sorsia olemaan tässä. Tirpusi. Mikä se on tirpu? Mikä sen aivan on tirpu? Tirpunenhan on pikkulintu, mitä ei satu tunnistamaan, niin ne kaikki on tirpusia. Nyt on väylä tukossa, mutta... Oikealta yritetään. Mahuttaisiko me Alice? Mahuttaa. Tuo voi mennä tuo toinen puu pitkällekin tuonne. Niin se voi mennä, koska lehet ei ole mennyt siihen. Niin. Tämä on vielä piilisi luo. Helepos. Onpa siisti tuo lehtimatto. Niin. Toki makkaa kyllä tuossa, että olisi tuo voinut painua sen verran alas. Se voin. Tulee vaan irralla. Niin. Mikä se siellä tirisee? Minuutti pidettä kanasta pitääkö tehdä, kun ei teertä tullut. Niin me joudutaan nyt näitä. Tämä on kyllä hyvä eräämäs. Pannulle kun laittaa reilusti rasvaa, niin sitä tulee oikein hyvää tästä kanaa. Me jo kolme pihviä syöttiin alakupalaisia ja nyt meillä on pääruoka seuraava kolme pihviä ja vähän riisiä joukko. Niin joo. Jännä nähdä mikä sitten on se jälkiruoka. Maskarapakeetti. No niinpä tietenkin. Se tietysti arvata, että onhan meillä tämmönen kolmen ruoan illallinen. Joo. Nyt ollaan tässä aika lähellä Näätähaara. Pikkusen tuonne etelä on se Näätähaara. Joo, varmaan joku 7 kilsaa. Ei tullut nyt mitattua tuota matkaa, mutta me loottiin. Joo. Yksi sorsa siinä pari kertaa eestä lähti, mutta osas lähteä niin kaukaa ja niin piilosta, että ei siihen ollut mitään jakoja. Se olisi ollut koko ajan niin hollilla haulikko sinne olokapäätä vasten, niin sitten ehkä olisi ollut jotakin syskyä. Niin. Kyllä sillä on tuo maratonarki, joka reilun maratonin tempas, niin
Se on päätynyt siihen, että sama ottaa nyt lepiin. Mutta ihan jännä nähdä tuota. Aika pimiää jo, ettei kameralle kauheasti näe, mutta siinä on hakkuu aukko. Näkyy olevan tuossa vieressä. Me ollaan nyt tässä litokaara erämaa alueessa, mitä äijö suoja. Tai joku soidensuojelualue vai erämaa alue mikä lie, niin ihan siinä rajalla. Tuossa itse asiassa näkyy tuonne punainen tikku tuossa kohtaa, niin siinä menee raja. Näin päin. Eikö ne mitään nuo kanapojat ääntä kohti ja riisiä vähän tekemään? Niin. Tai se suunnittelee tämä makkarapaikka. Niin, ja sen jälkeen nukkumaan hommeleet. Niin. Onhan se kello jo. On se jo reilusti yli 7, se on jo varttia vaille 8, niin saa sitä miettiä nukkumaan mennä. Joo, tätä ei hirveästi pimiällä, kun on aihettakaan touhuttelua. Niin. Kyllä vaan, alkaa ruoka valmistin, ruvetapa syö. Aamu jo pitkällä, ollaan nyt lähdössä tuota. Jahtihommisen aava on jo ollut irti vähän aikaa tuossa. Meni vähän pitkään nukkuessa. Joku 11,5 tuntia näytti mulla uniajaksi kelloa. Yö oli pakkas yö. Kaikki paikat jäässä ja mehtät kuurossa. On täällä teerin kukerusta kuulunut tuota. Aamulla Ilari herättikin minut jossakin vaiheessa ja käski kuunnella, mutta jatkettiin kumminkin unia. Joutsenia meni äsken tuolla mehtässä takana näkyy tuo joki, niin siellä meni joutsenia äsken. Eikä me lähdetään tästä kahtoon tuon näätähaara. Kai se on joku vanha erämaatila, niin käydään kahtoon mitä sitten on vielä jäljellä. Lähettää ihmettelleen tuonne. Teemu lähti hiipimään haukulle. Nyt on hyvän kuulonen haukku. Melko varmasti näkölintu, kun on kilkasta ääntä antaa. Mä menen ite hiljaa perään, mutta en mene haukulle asti vaan. Katsotaan miten Teemu onnistuu tuolla. Oi, oi veljet. Hyvä naama. Hyvä. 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 Hyvä naama. Naava sai palaakanko. Tarkkaa merkkiin tuohon puhumisen pyssynoijaan. Teemu pääsi puottaa aivan huippuhinteihin. Oltiin tuolla 120 metrin päässä tuolla
polulla ite menossa poikittaa nava lähti tekemään lenkkiä tänne. Tänne sivuun ja sitten rävähti kirkkaan kuuloinen haukku, että nyt on niinku tietolintu. Hetken aikaa siinä tiellä kuunneltiin ja naatiskeltiin tilanteesta ja sitten sovittiin, että Teemu lähtee menemään. Kerropa, miten se meni tuossa sitten, kun näin lähestyt tuosta. Niin, mä tuolta tulin, mutta tässä oli pikkusen tätä kuusikkoa. Mä en siltä nähnyt, niin mä vähän kiersin tuonne sivulle. Ja sitten näkki on aivan tuolta kauempaa tässä äänäksi. Vähän niin kuin tämän puun ympärillä ja kahto tuonne. Noin. Oli jo niin lähellä, niin vaihtoi haulipiipuja. Kiersin tuonne ja sitten en nähnyt, otin kiikarit. Niin samalla oli koppelo sinne kiikareissa ja laski sen. Ja on tuo kiikari, mutta ainakin osuu ristikon otin keskelle ja painoin liian. Haulin piipulla niin. Sitä ristikon läpi. Lintu löytyi tuossa, ei kauan siitä. Ei, se ei lentänyt mihinkään. Ei ole, ehkä 25 metriä oli apumaan. Aivan mahtava tilanne. Mä hiivin perässä tuolla ja oli varmaan 50 metriä sun takana tuossa. Joo. Säntäsin kyllä vauhilla tänne. Kyllä nää on niitä helmiä. Tämän takia tää laji on niin aivan parasta. Sulle ensimmäinen metsolintu. Niin on. Vakavaa. No sekin pää auki. On ja vaikka onhan tässä nyt metästetty aika kauan. Niin ja lintuja on saanut paljon, mutta ei vaan sattunut kohdalle tämä. On tämä koirapyynti sillä lailla helpompaa. Niin ja. Kun itse ei ole koiralla pyynti. Nostapa vielä tätä lintua tuossa. On se vaan komia. Yksi komeimpia lintuja ehdottomasti tuo koppelo. Pohjiksista monesti sanotaan, että no kaiken viljan koiria. Alta puoli tuntia sitten tuossa Teemu ampui koppelon naavalle. Ja nyt se tuo meille sitten tähän. Naava. Naava täällä. Naava täällä. Täällä näin. Tukatko. Täällä näin. Tukatko täällä. Minkä toit? Minkä sinä toit? Minkä sinä ukolle toit, hä? Mikäs? No niin, hyvä. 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 Semmosen toit ukolle. Onko sinä vähän tuohon koira, onko? Onko tuohon koira? Tuokko pupu? Mä ensin katsoin, että naava tulee tuolta. Naava sen toi, kun se täysillä perässä tuli. Tultiin tänne näätä haara. Näin latoja. Tässä on jonkun talo ollut joskus. Milloinhan oli viimeksi asuttu tässä. On melko rauhallisella paikalla tämmönen. Erämaatila. Mökki rösähtänyt. Muutamia kilometrejä on tallistettu tänne. Vähän matkaa tuonne pana menee meillä pyyntialueen rajaa, että tästä me ei enää tänne pohjoiseen lähetä. Niin hetki sitten aavalla tuossa sivussa haukku, todennäköisesti teeri. Se käytti sitä tuossa vähän lähempänä, että se varmaan 4 kuusintaa otti, mutta sitten se hukkas se. Se alkoi tuolla 300 metrin päässä, vähän yli 300 metrin päässä se haukku. Monta kertaa niin tuosta paikantimista näki, että se haukku loppui ja hirviällä vauhdilla. Naava ja taas haukku pienen hetken ja taas siirtyi. Se kävi sitten tuossa 120 metrin päässä meistä se haukku, niin silloin kuului kotkotus ja siipien ääni. Ei saanut selvää, että oliko se puuhun laskeutumisääni vai lähtöääni, mutta siinä kohdalla just niin kun naava haukahti siinä, niin silloin kuului.
siitä lähti taas. Sitten oli yksi metso, todennäköinen metsotilanne tuolla aikaisemmin. Semmoisen pienen soitteen välissä olevan maan läpi meni meillä polku, mitä kuljettiin. Ja naava oli käynyt läpi sitä polkua pitkin ja kiertänyt vasemman puolen. Ja jäätiin sitten vähän odottaa, kun se näytti se oikea puoli siinä, että kyllä tuo on niin kuuman näköinen, että ei meidän auta lähtiä. Naava tieten kuuli, mä en tiedä kuuleeko se tämän pannan välityksellä vai miten se sinne 300 metriin kuuli sen. No joo, 300 metriä. Niin se lähti justiin se oikea puolen kiertää, mitä ajattelin, että se pitääkö mä ensin tarkistaa. Kerkes melko lähelle meitä jo, varmaan 70 tai allekin, niin silloin mahoton rymi. Naava lähti perään, vaan se veti semmosen iso avosuo yli. Ei me nähty sitä lintua, mutta kyllä se ryminästä päätellen oli hyvin todennäköisesti metso. Ja lähti semmoisen suon laajasta, niin se taisi vettää siitä se iso avosuo yli. Eipä siinä saatu tilaa. Kyllähän tuossa kun Teemu saa sen koppelon, niin hetki sen jälkeen, niin tultiin takaisin Teemun repulle ja siinä kahteltiin, niin yhtäkkiä jänis pomppi siihen 10-15 metrin päähän. Ja minä ammuin sen siihen, niin aivan saman tien tuli naava samaan jälkeen. Se olikin naavaa ajossa se jänis, se ei edes hoksattu, että se naava sitä ajamassa. Niin meillä on nyt koppelo ja jänis. No, nyt me ruvetaan paistelleen ryynärit ja syödä leivät ja pidetään pieni taukoja. Tässähän tuo koirakin nyt hetkeksi rauhoittuu. Mihin se nyt lähti? Ja se käy tuon lähitien on tuosta tarkistaa ennen kuin valtaa levää. Ja pikku taukoja kävellään sitten tuonne. Pitempällä iltapäivällä sitten kävellään takaisin leiriin ja lähdetään jatkamaan. Me ajateltiin mennä sinne. Mikä se oli se tupa? Tervonniemi. Tervonniemen tuvalle ajateltiin, että mennään seuraavaksi yksi ja pyydetään sitten huomenna siinä. Naava, tulehan tänne. Tulehan tulille, tule. Tule tänne. Pidetään pikku tauko. Eilen illalla myöhään. Se oli jo säkki pimiä, kun me lottiin tähän. Mutta ei me tarvittu valuako tuossa viimeisessä koskessa. Nyt ollaan hyvää yö nukuttu tuossa tuvassa. Ja aamulla käytiin jo tänne muutaman kilometrin lenkki kahtelle lintuja. Naava sinne sai haukunkin ja ilari hiippaili, mutta näytti oraava olevan haukus. Toistakin oraavaa se vähän haukahteli. Jotakin lintuja saattoi olla tuossa yhdessä suolajissa, kun naava pyyhkäsi se suo yli hirviä kyytiä nyt perään, mutta ei meitä nähty niitä lintuja. On se mukava välillä tupaa yö viettää. No, oli yllättävän mukava. Ja no, näkyy koirakin alkaa. Edelliset päivät näkyy liikkeessä, niin, jotta ei ole. Tänä päivänä melkein melkein. Toisella meni yli. Niin, kyllä se alkaa näkyä jo vähän liikkeestä. Se on 2,5 päivän kunnon satoa koira. Pidetään nyt hyvää taukoja, pakkaillaan kamppeet kaikki valmiiksi ja katsotaan sitten vielä tämä Tervonniemen eteläkärki tuosta. Niin. Lähdetään sitten meloskelemaan tuonne autua kohti. Niin, sinne oli joku 5 kilometriä. Hyvä reissu kaikki ne tähän asti ja vielähän tätä on palamatkaa jäljellä, mutta katsotaanpa. Ei siinä eilen ollut pahoja. Muutama koski meni tosikin hyvinkin, mutta sitten parissa koskessa piti vähän haikata keskellä koskella. Niin piti. Nousta ilarin pois, kun se oli kahan luuhousut ilarin. Ja pääsipä yhtä sorsaakin siinä paukaseen. No joo, niitähän me on kytätty tuossa kun me loottu, mutta ne on aina lähtenyt niin hirveän kaukaa. Ja aina poispäin. No sitten siinä hämärän rajamailla
kaksiko niitä tuli? Kolme tuli yhtäkkiä vastaan. Sitten siinä tuli kauhia kiire, kun mutkan takkaa kaahas sorsia vastaan. Niin yhdesti ammuin. Niin, ja sitten tietenkin pelastusliivit päällä, tai nämäkin lukeliivit, nehän vähän haittaa. Ammuista. Vähän haittaa se. Mutta mukava kokemus. Ei se kanootti kauheasti heilahtanut, että kyllä sitä ihan suhteellisen hyvää sitä keulasta ampuu. No, ei ole muutama hirvikärpäinen, mutta silloin ekapäivänä oli kyllä. Siellä oli paljon sillä alueella. Eilen ei ollut juuri ollenkaan, ihan muutamia. Nyt on taas ollut ihan muutama tässä. Tai jotenkin on tämä lehti niin justiinsa näillä näppäimillä tippumassa. Joo, se vähän yllätti. Että se näytti tuossa kun tultiin, että se alkaa niin ruskaa tekemään. Mutta täällä onkin sitten jo tippumassa oikein kovasti tämä lehti. Että selvästi huomannut, niin kuin, että joissakin niin lehtien määrä lisääntyi tässä ollaan melottu muutaman päivän aikana. Niin. Tämä tulee vesipisaroita. Joo. Niinpä tekki. Joo, ehkä ne on vähän arkoja nuo linnutkin. Niin kuin kenties tästä lehen tippumisesta johtuu, että. Mutta lähdetäpä evästä. Viimeinen melontamatka. Pakkaillaan kanoottia. Jari laittaa vielä kahaa luuhousukkoa. Tuossa on vielä muutama koski. Ja luullaan, että on niin matalasti, että voi. Lähti aika matalalta tuo ensimmäinen ainakin tuossa. Joutuu melko varmasti koskeen jalakaan. Sama heti laittaa nämä vehkit. Kerrota tuolla sitten kosken niskalla saikkaan. Illalla pimiesä tultiin. Katsottiin vaan kartasta heti tämä koske, mikä tässä on jälkeen ranta. Ja tässä näytti joku vene oleva, että tässä on tämä tuo ranta, mutta parempi ranta olisi ollut 50 metriä tuohon suuntaan. Niin, se olisi ollut ihan tuvan kohdalla. Niin. Mutta pimiesä ei nähty. Ehkä tämäkään nyt kaukana on. Me lähdetään meloskelle. Pistetäänkö lapaa? Alkalle reissu paketissa. Tuossa meillä jo näkyy tuo, missä näkyy valkoinen vene, niin siinä on meillä rantautumispaikka. Mukava oli kyllä. Tämä on kyllä monipuolinen reissu ollut sillä lailla. On. Tässä on tullut uutta juttua tuo louteilla nukkuminen. Toki ollaan sitä muuten ulkona nukuttu, mutta loue. Itessään niin kuin uusi elementti. Ja monta päivää ihan niin kuin ei ole tavattu yhtään ainutta ihmistä täällä. Muutama laukaus kulunut jostakin kaukaa. Ja saatu tuota aivan keskenään täällä tolskat. Ja hyvä oppi varmasti ollut naavalle tämä reissu monellakin tavalla. Että hyvin töihin saatiin se koppelo ammottua naavalle. Aivan mahtaviin töihin kyllä. Ja hyvin se on hakenut kyllä niitä minuutuja. On. Ei ole yksi ainut tilanne, missä me itse sössittiin silloin ensimmäisenä päivänä. Että mikä niin kuin tavallaan sössittiin se löytömahdollisuus, että itse mentiin siihen liian nopeaan. Se olisi ollut hyvä tilanne naavalle, mutta muuten se on löytänyt kaikki linnut, mitä löydettävissä on ollut. Että me ei ole itse ajettu lentoon kyllä muita lintuja kuin sinä. Joo, ei saa ollut aika vähän vettä.
vähän ollut posuaminen välissä, mutta ei ole sillä niinku ylitse pääsemättömiä esteitä ollut. Joo, ja loppua kohti niinku parantunut. Niin. Toki kun joki isonee ja muuta, niin tuota helpottuu se. Muutama puu oli siellä alussa. Mutta niitä oli ehkä vähemmän mitä odotti. Joo. Että jotenkin odotti, että niitä olisi kuitenkin aika paljon. Ja ilmat on ollut viimeisen päälle. On. Lehen tippuminen vähän yllätti. Niin. Yllätti, että sitä niin paljon on tippunut. Yksi pakkas yö meillä vähän jääty kaikki vehkeetkin. Mutta. Niin, me ei arvattu, että tästä tulee pakkasta. Ei ainakaan luvannut, mutta oli se varmaan useamman asteen. Veen puhistiin hommat ja kaikki semmoiset jäätyneet. Niin oli. Menikö se pilaalle, kun se kävi ketään jäädä? Ainakin se meni niinkö tukkoon. Ei se ainakaan haljennut. Karrautetaanpa tuosta kokkarantaa ja ruvetaan roudailee sitten kanootti ja varustet tuonne autolle. Ja meillä onkin tässä sitten kelekkominen, ajetaan minun autolla sitten taas tuonne Ranualle romuselekkää. Haetaan sieltä Teemu-auto ja sitten ajellaan peräkannaa kotia päin. Tämä reissu on nyt paketissa ja ruvetaan suunnittelemaan seuraavia. Kyllä oli hyvä reissu.